aivan taisteluun! En saanut lapsenvahtia! Tervehdys kaikki katsojat. Tänään meillä on 3 leffaa tarjolla. Ensimmäisenä vuorossa on suomalainen leffa nimeltään Aurora, joka on Mia Tervon esikoisohjaus. Toisena leffana nähdään Vice, vallan oikeat kasvot ja lopuksi animaatioleffa Näin koulutat lohikäärmeesi 3. Annetaan naisten aloittaa, eli ole hyvä, Miss Aurora. Minkälainen tilanne sinulla, Aurora, nyt sitten on elämässä? Mulla on vähän sellainen monenlainen tilanne. Aurora on nuori tyttö, joka tykkää mieluummin juhlia ja toimia spontaanisti, eli ei ole kovin järkevästi. Eräänä talvisena iltana Aurora tapaa nakkikioskilla turvapaikkahakijan nimeltään Darian. Darian kertoo, että jos hän kuolee, niin hänen 8-vuotias tyttärensä saa turvapaikan Suomesta, tai jos hän löytää vaimon. Aurora lakonisesti sanoo, että no kuole sitten. Darian saa kuitenkin suostuteltua Auroran etsimään itselleen vaimoa ja lupaa maksaa siitä 3 000 000. Darian saa erilaisia vaimoehdokkaita, mutta projekti ei tahdo onnistua. Lopulta löytyy yksi varteenotettava vaimoehdokas, mutta sillä välin Auroran ja Darianin välit ovat lämmenneet. Käydään tässä välissä kysymässä leffan tekijöiltä tästä leffasta lisää. Tässä on kysymys rakkauden löytämisestä ja sen vastaanottamisesta. Okei, miten Mimosa päätyi tähän elokuvaan? Hän tuli koekuvauksiin ja sitten hän nyt vain oli Aurora. Että siinä ei sitten sen enempää. Että se vaan meni niin. No kerrotko hieman itse tästä roolista? Niin. Mitä se merkitsi sulle? Mitä se merkitsi? No, kyllä jostain leffoista tulee semmoinen, tai jostain töistä tulee semmoinen, että nämä on niinku, ei ehkä saisi sanoa, mutta vähän tärkeämpiä kuin muut. Semmoisia oikein omia niinku babyjä. Niin Aurora on nyt niinku mun baby. Varmaan myös sun, mutta myös mun baby. Musta oli ihanaa tehdä Auroraa, musta oli ihanaa tehdä räävitöntä, törkeetä, kiroilevaa, mutta silti kaunista ja hellää ja herkkää, vahvaa naishahmoa. Potut. It's my potatoes. Have a good night and a great life. Kiitos Jompsuliini, kun pidät huolta minusta. Päivätä. Please wait. It would be like, ah, oh, I'm so sorry. I'm so sorry. I will call the police. Don't. I mean, I can pay you. Darian on hyvä mies. Se on sellainen hyvä jätkä ja hän on joutunut pakenemaan Iranista ja hänellä on tytär. Matkan varrella hän on menettänyt vaimonsa ja hänestä tuli kulkuri. Hän on pitkään niin kuin vaeltanut maasta toiseen ja nähnyt yhtä ja toista. Ja nyt Suomessa hän on erittäin väsynyt, epätoivoinen ja se on ehkä se hetki, kun me näemme häntä niin kuin just siinä tilanteessa. Ja hän myös näkee Auroran, joka on tämä neitokainen tässä. Istuttakaa kävele, persissä ottaa sävele. No niin. Ja ei kun ovea kohti vaan. Ai! Että sitten seuraa minun. Niin se on näin vanhemmiten vähän. Niin se on vaan näin vanhemmiten vähän. Ihan kuin mien olisi paikalla. Mie haluan tämän tytön artikkeen paperit. Ensinnäkin se oli hyvin mieluinen rooli jo heti luettaessa, niin ihastuin siihen. Ja sitten joo, Mie antaa. Arvostan häntä niin suuresti ohjaajana. Hän antaa semmoisia hyvin tärkeitä vinkkejä, mutta myöskin, mikä mulle on tosi tärkeää, niin hän antaa aika vapaat kädet. Ja sitä oli tosi riemullista tehdä. Ja sitten siinä oli, nyt mä en muista hänen nimeä, mutta ei sillä ole ehkä väliä, mutta siinä oli siis niin maailman ihani myöskin maskeeraaja, että kun mut tehtiin vielä tästä vanhemmaksi, niin se oli vain niin miellyttävä kokemus, miten mut laitettiin ja sen jälkeen poistettiin. Mä sanoin, että sekin niin kuin tuntui yhtenä osana siitä, vaan se tuntui ihan mukavalta se vanhennusmeikki.
Mulla on Joni. Enkä mie tosiaankaan halua suikuttaa vettä letkulla kenenkään perseessä. Me otetaan Jonin matka. Tää akku loppu, voitko siellä aina puhelin? Kiitos. Kiitos. Mikä on Jonin sukunimi? Tiura. Niin. Minähän näyttelen tän Auroran parasta ystävää ja työkaveria, tämmöstä kinkyä. Ja kinki on semmonen tavallaan yhtä railakas ja menevä kuin Aurora, mutta sitten sillä on kuitenkin joku asia, joka kiinnittää sen johonkin semmoiseen arkitodellisuuteen, että sen takia pysyy ehkä vähän paremmin jotenkin jalat maassa kuin Auroralla. Yeah. Jos vaikka niinku oikeesti rakastuu. 3000, that's all I have. And you find me someone to get married to. You're fucking crazy, all of you. Bolan! On ballerina. Onko me sinusta niinku hurrikaani tai joku muu kaoottinen ilmiö? Sä oot enemmänkin niinku kiskoilla kulkeva liekinheiti. Mä sä vaan momentum sairas. Ohjauksesta ja käsikirjoituksesta vastaa Mia Tervo, ja tämä on hänen esikoisohjauksessa, ja täytyy näin heti aluksi todeta, että hyvin hän on onnistunut tässä esikoisleffassaan. Uskon, että tämä on varsin totuudenmukainen kertomus pohjoisessa elävistä nuorista, ja miksi tämä voisi päteä myös etelässä asuviin nuoriin. Kunnon ihmistä haluaa rakastaa. Ja sanoo kultsi. Yök. Leffassa on hyvä tempo ja tapahtumat etenevät, eikä katsojan tarvitse välillä miettiä, että mistä tässä oikeastaan onkaan kyse. Ihan napakymppi tämä ei kuitenkaan ole. Esimerkiksi jos vertaan saman genren napapiirin sankarit leffoihin, mutta ei kovin paljon puutu. Saas nähdä, tuleeko tälle elokuvalle vielä jatko-osia, niin kuin napapiirin sankarit leffalle tuli. Auroraa näytellyt Mimosa Villamo sopii rooliin kuin valettu, ja niin voi sanoa muistakin näyttelijöistä. Eli casting on hyvinkin onnistunut. Toivottavasti saamme nähdä tulevaisuudessa Mia Tervon elokuvia lisää. Annan Auroralle 3,5 tähteä. I want you to be my VP. I want you. You're my vice. Well, George, honey, I'm the CEO of a large company. And I have been Secretary of Defense. And I have been White House Chief of Staff. The vice presidency is a mostly symbolic job. Uh-huh. However, if we came to a different understanding, I can handle the more mundane jobs, overseeing bureaucracy, military, energy, and foreign policy. Yeah, right. Viihdyttävässä ja terävässä Oscar-palkitussa elokuvassaan The Big Short käsikirjoittaja ohjaaja Adam McKay paljasti Wall Streetin juonittelun, joka johti pahimpaan talouskriisiin sitten 1930-luvun suuren laman. Uudessa elokuvassaan Wise, vallan oikeat kasvot, hän ottaa käsittelyyn toisen tositarinan, jonka keskiössä on yksi Yhdysvaltain poliittisen nykyhistorian vaikeimmin tutkittavista ja salaperäisemmistä hahmoista. When you have power, people will always try to take it from you, always. Vallan oikeat kasvot on näytelty elokuva sekä dokumentti samaan aikaan. Lieneekö tämä syynä siihen, että en päässyt uppoutumaan tarinan 100-prosenttisesti, koska taustalla kuuluu kertojan ääntä ja välillä henkilö elokuvassa puhuu suoraan kameralle? Sinänsä aihe on mielenkiintoinen. Kuka oikeasti käyttää valtaa ja miten? Jos kyseessä on diktatuuri, niin on suhteellisen helppo arvata, kuka vääntelee vallan kahvasta. Mutta jos kyseessä on länsimainen demokratia, niin homma menee vaikeammaksi, sillä kuka vaikuttaa
kehenkin ja kuka loppaa mitä ja kuka on kenenkin kaveri ja niin edelleen. Vice on sinänsä mielenkiintoinen leffa, mutta minä pitkästyin hieman tässä vallan koukeroisessa maailmassa, enkä kovin paljon pitänyt itse leffasta, vaikka aihe on tärkeä. Leffa oli hyvin tehty ja pääosa esittävä Richard Bruce oli vakuuttava poliitikko, joka ei keinoja kaihtanut. Hän muuten voitti roolistaan Golden Globe-palkinnon. Annan vallan oikeille kasvoille 2,5 tähteä. Tämä on Öyskilä-poika. Se oli isovanhempiesi koti ja heidän isovanhempiensa ennen sitä. Mutta tuolla jossain, maailmanlaidan tuolla puolen, on lohikäärmeiden koti. Ja uskon, että sinun kohtalosi on eräänä päivänä löytää tuo salainen maailma. Nuoren viikingin ja hurjan lohikäärmeen ystävyydestä alkunsa saaneesta tarinasta on tullut eeppinen elokuvatrilogia, joka kattaa kaverusten koko elämän. DreamWorks Animation niin odotettuun uutuuselokuvaan huipentuu yksi animaatioiden historian menestyksekkäimmistä elokuvasarjoista. Näin koulutat lohikäärmeesi 3 on yllätysten täyttämä tarina kasvamisesta, rohkeuden löytämisestä ja siitä, miten rakkaista asioista irti päästäminen on kaikkein vaikeinta. Hei Kamu, oota! Se ei olekaan ainoa. Toinen yön raivo. Pikemminkin päivän raivo. Tai valkea raivo. Joo, sun on parempi, varmaankin. Hikotus on kohonnut Öystilän kylän päälliköksi Astrid rinnallaan. Kylästä on tullut vilkas ja vallaton lohikäärmeiden kotipesä. Saman aikaan, kun kuvioihin ilmestyy huippuharvinainen valkea raivonaaras, käy ilmi, että kylää uhkaa ennennäkemätön vaara. Hikotuksen ja hampaattoman on lähdettävä kotoa ja etsittävä kätketty valtakunta, jonka on luultu olevan vain tarua. Lohikäärmeen ja hänen ratsastajansa todelliset kohtalot paljastuvat ja heidän on taisteltava rinnakkain aina maailman ääriin asti suojellakseen kaikkein rakkaimpiaan. Kyseessä on uudenlainen vihollinen. Näin koulutat lohikäärmeesi 3 on todella hyvä animaatioleffa, jossa riittää kaikki aineksia, jotka tekevät leffasta hyvän. Katsoin mielelläni tämän elokuvan, sillä se oli hyvin tehty ja tarinakin oli mukaansa tempaava. Elokuvassa käsiteltiin monia aihepiirejä, esimerkiksi rakastumista, johtamista, yhdessä toimimista ja niin edelleen. Tämä elokuva sopii niin lapsille kuin aikuisillekin ja siksi suosittelen tätä kaikille muille kuin alle 7-vuotiaille, joka on tämän elokuvan ikäraja. Suomenkieliset äänet olivat hyvät ja niistä vastasivat esimerkiksi hikotuksen ääni Aksu Palmeen, Astridin äänenä Iina Kuustonen, joka oli muuten todella sopiva ääni tähän rooliin. Tunsin Hannu-Pekka Björkmanin äänen, sillä hän esitti raivoa. Annan tähtiä, näin koulutat lohikäärmeesi 3 leffalle 4,5. Kiitos taas seurasta. Ensi kerralla meillä on seuraavat leffat. Räyhä Ralf valloittaa internetin, 2 kuningatarta, Replikas ja Stand and Ollie. Nähdään siis ensi kerralla. Moi moi!